Kiitos Herralle, että saan olla hänelle merkitty. Merkitty mies. Kiitos Jeesukselle. Ja Jumalan armoa ja rauhaa, veljet ja sisaret, Jeesuksessa, Kristuksessa, meille kaikille. Niin, kyllähän mie tuossa huokailin Herran puoleen. Miehän kyllä puhuin jo tässä aluksi, että olisin ollut ihan tyytyväinen, mutta jos se on Herran tahto, niin kyllähän mie haluan todistaa hänestä, että Jeesuksen nimen ja sovintoveren kautta tänäkin päivänä saamme uskoa kaikki synnit anteeksi, aina iloon, rauhaan ja vapauteen saakka. Ja saanko miekin uskoa synnit anteeksi? Jeesuksen nimen ja sovintoveren kaikki synnit anteeksi. Kiitos Jeesus. Ja ikuinen elämä. Jeesus sanoo meille: minä seison ovella ja kolkutan. Tämä on monet muutkin ottanut jo tänä iltana täällä puheenaiheeksi. Ja tämä oli minullekin tänne laitettu ja kaipa se on nyt Herran tahto, että niin kuin tuossa joku naisihminen julisti sanaa, kuka se oli viime puhumassa. Viime puhumassa, niin. Niin, täällä sanotaan, että miksi te nukutte, nouskaa ja rukoilkaa, ettei te joutuisi kiusaukseen. Herra meille sanoo, meillekin niin kuin opetuslapsille siellä Getsemaanissa. Miksi te nukutte? Nyt pitäisi uskovien herätä, niin tässä minun niin kuin toistenkin ja tuossa sanotaan Johanneksen evankeliumin 6. luku 44. Ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä, joka on minut lähettänyt, häntä vedä. Ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Niin jos ystävät tahot olla mukana, minä nyt puhun tuonne nettiin. Tätä varmaan seuraa moni sielläkin. Niin siellä on varmasti joku semmoinen henkilö, joka ei vielä tunne Jeesusta. Niin Herra Jeesus rakastaa sinua. Oli se sinun elämäsi tilanne mikä tahansa. Jeesus rakastaa sinua. Ja hän tahtoo, että sinä tulisit tuntemaan hänet ja hänen voimansa. Hän tietää sinun tuskasi. Hän tietää sinun elämäsi vaiheen. Nyt on Jeesuksen tulemus jo niin lähellä, että ihmisten pitäisi olla valmiina kohtaamaan hänet. Ja sen takia ota Jeesus vastaan. Sinä ehkä oot kuullut tämän vertauksen 10 neitsyöstä. Siinähän oli 5 viisasta neitsyttä ja 5 tyhmää. Ja kuului huuto, ylkä tulee. Ja silloin nämä viisaat neitsyet laittoi lampunsa kuntoon. Ja heillä oli öljyä lampuissa. Mutta näillä tyhmillä ei ollut öljyä. Ja he pyysivät, että antakaa meillekin öljyä. Meiltä on öljy loppunut. Nämä viisaat sanovat, että se ei riitä meille ja teille. Menkää kauppiaiden luo ostamaan öljyä. Ja nämä tyhmät lähtivät ostamaan. Mutta ylkä tuli ja nämä viisaat pääsivät sinne taivaan kotiin. Ja ovi suljettiin. Ja sitten nämä tyhmät neitsyöt tulivat
myöhästyneinä kolkuttelemaan sinne oville. Ja Herra sanoi heille, minä en tunne teitä. Että sen takia on tärkeää, että nyt kun on vielä tämä armon aika, niin sinä, ystävä, ota Jeesus vastaan omana vapahtajanaisi. Sinä saat kokea uudesti syntymisen ihmeen, niin kuin siellä Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku ja 12 jae sanoo, että kaikille niille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Ja sieltä Johanneksen 3:3 siellä sanotaan Jeesuksen sanoin, totisesti, totisesti, teidän on uudesti synnyttävä ylhäältä, muuten ette peri taivasten valtakuntaa. Ja Johannes 3, otetaan nyt se ihan täältä se raamatun paikka. Niin en puhu omiani. Ja niin kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää ihmisen poika ylennettämän. Että jokaisella, joka häneen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hän saisi iankaikkisen elämän. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Tämä on meille kaikille, niin uskoville kuin uskomattomillekin sana. Tehkää parannus, uskokaa evankeliumi. Jeesus, meitä kaikkia siunatkoon ja rukoile tässä vielä minun kanssa, sinä, joka et vielä ole Jeesuksen oma, niin rakas taivallinen Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, että saan lähestyä sinun pyhää nimeäsi, sinun pyhää ristiäsi. Herra, anna minun syntini anteeksi, niin että sinä saisit tulla minun herrakseni, minun vapahtajakseni. Ja vielä, Herra, rukoilen, että sinä näet, että minä en vielä usko, mutta anna sinä se usko minun sydämeeni. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Ja usko synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveren. Aina ilon, rauhaan ja vapauteen saakka. Jeesuksen nimessä, aamen.